No niin, tervetuloa tänne Ahjoon, minun näyttelyyn. Täällä on muitakin näyttelyitä tietenkin tarjolla, mutta on myös minun tää kuvat ja sanat tai kuvia ja sanoja. Täällä on muun muassa tämmöisiä nikkarointeja, niin sanottuja valokuvia, joissa on vesiväriä ja valoa ja mustetta. Ne on oikeastaan tämän tilan inspiroimia, koska tiesin, että tämä on tämmöinen puoli hämärä tila. Ja ajattelin, että se on ihan hyvä, että niissä kuvissa on sit myös oma valo. Sen lisäksi täällä on myös video, kaksikin. Siinä on 2 videota, torni ja sitten toinen on aamulla. Niissä on runoa ja sitten niissä on kuvaa. Ne kuvat on nyt sitten vähän samaa sarjaa näiden kanssa. Siellä on vesivärikuvitusta ja muuta ja sitten myöskin kirjoittamiani runoelmia, jotka tietenkin sopii tänne Pohjois-Karjalaan, kun tämähän on tämmöinen runonlaulajien maa. Tervetuloa!